Karkki vai kepponen? Haa, Hilettä ei näy missään. Hile! Hile! Gabi! Se on kummitus! Ei mitään hätää. Minä se vain olen. Hile! Huh! Kilttikummitus! Hile! Sinulla on ihanan kummitteleva asu. Kiitos. Teidänkin asut on tosi hilehienot. Elikkä, Gabi, sinä olet sateenkaarikissa ja Pandy, olet möykkyvuohi. En ihan. Olen karkkihirviö. Ai, olisi pitänyt arvata. Minulla onkin karkkihirviölle sopiva herkku. Haluatko nähdä sen? Ai herkun vai? Tietysti haluan. Se on banaanikummitus. Tuo on herkullisin ja söpöin kummitus, jonka olen nähnyt, Hile. Siis sinun lisäksesi. Kiitos, Gabi. Ja parasta tässä herkussa on se, että tekin saatte tehdä oman. No niin. Ensin otetaan banaanin puolikas ja tökätään siihen puinen tikku. Bup! Tämä on banaaninukke! Sitten banaania dipataan vaniljajogurttiin, kunnes se peittyy. Kuuluu dip, dip, dip ja sitten dip, dip, dip. Aika kivaa! Dip, dip, dip ja dip, dip, dip. Dip, dip, dip ja dip, dip, dip. Mitä seuraavaksi? Nyt kummitus tarvitsee silmät. Hei, mihin suklaamurut katosivat? Pandy! Hups! Anteeksi, karkkihirviö ei voi hillitä itseään. Tehdään suklaamuruista silmät. Bup, bup. Bup, bup. Bup, bup. Mainio kattiviinin herkku. Hei, Hile! Mitä? Hei, Hile! Mitä? Mistä sä tykkäät? Nämä herkut ovat nyt yksi kattiviinin lempparijutuistani. Nyt kummitukset syödään! Tuo ei taida olla banaanikummitus, vaan ihan oikea! Onnistuin taas! Luulitte minun häntääni kummitukseksi! Säikytit meidät jälleen. Niin tosiaan tein. Olen kaikkein paras kattiwin keppostelija. Ja kepposi minulla riittää, joten muistakaa varoa. Ei suli pää! Kätkatin kepposet ovat kivoja.